Näin mennään ja sieltä lähtee erittäin hyvin tuolta ulkoa Saukkosen Ilkka ja sitten siellä viedään Saukkosta ja siihen samaan jää Jouni Nevalainen myöskin ja numero 4-2 Marko Roivas myöskin vähän pyörähtää. Ja sieltä lähtee Kortelaisen Pertti erittäin hyvin, mutta hyvin lähtee Mika Kuosmanen ladalla myöskin ja vielä paremmin lähtee Edwin Mikkonen, Mikkosen Edwin menee tuosta. Pääseekö sieltä Kortelaisen Pertti kivauttamaan? Se nähdään hetken päästä. Kortelaisen Pertti ajelee siinä. Jälleen kerran autot liikkeelle, lippu räväyttäen ja sitten lähdetään. Sieltä lähtee ulkoa. Huttusen Ossi todella hyvin, mutta mitä tekee Mikkonen? Mikkonen ottaa kakkospaikan. Näin numero 17 Arto Kurkinen menee tässä pääsuoran jälkeisessä kaarteessa. Lappalainen Rautiainen Kuosmanen kolmelle parhaalle löytyy jatkopaikka ja sieltä lähtee nyt erittäin hienosti numero 33 Arttu Tikkala Autoliitto Härmä tiimi Salomaa Pelkösellä ajaa. Näin numero 10 pääsuoran jätti kaksi viime mainittua B-finaalista nousseita kuljettajia. Nyt rävättää ja sitten lähdetään ja sieltä tullaan nyt todella kovaa todella rajusti ja kun kasvaa kun vainio on päällä ja nyt on lippu kasassa. Siellä tiedään, että...